Ihan helvetin hyvä poliisiduuni. Kiitti armi. Mitä sä pakenet? Sun olisi hyvä vähän avata itseäsi niin kuin normaalit ihmiset. Kiitos, poikki. Mitä, onks tää jotain kumitaput? Kun mä haluun, että toi ikkuna menee paskaksi, jotain skarppii nyt tää touhu. Mä nyt haluan vaan tehdä jotain merkityksellistä. Nyt mä tiedän, mitä me tehdään. No mit? Jostain Pohjois-Navolle. Ja nyt voidaan sanoa, että me ollaan tekemässä historiaa ensimmäisinä suomalaisina näyttelijöinä. Siis otit sä sen tosissaan? Joo, totta kai. Me mennään Pohjois-Navalle. Lähtekää pois sieltä kotisohviltanne. Nähkää maailmaa. Rikele. Eläkää elämää. Tavatkaa uusia kulttuureja. Me juostaan Pohjois-Navalle. Mats Mikkelsen teki Chadenborgin mainokselle. On se vähän eri. Ei pysty. Ei jaksa enää. No jää tähän sitten. Sä olet keskinkertainen näyttelijä. Tulitikkutappaja tarina loppuu tähän. Mä voin olla paljon, mutta sitä mä en ole. Sä oot alkanut olla terveellistä elämää. Tiedättekö te kuka mä olen? Täällä pimeänä. Lyö mua! Mitä? En mä sua lyö. Ei, älä! Nyt en lyö! Mä en lyö! Pelkää te lukko pääsee vastaan! Tule syömään nyt sitä keittoa! En syö! Minä en syö keittoa, saatana!